Rip. Esa mopi saa ikinä meni hyvin. Ja mortali. Tää mopiina menee melkein aina hyvin. Mulla oli selässä viho. Joo, lähdetäänkö johonkin? Tää on vaan paska, kun tulee tää vettä tänne. Jaa, niistä ulotus paska. Toivottavasti ei huomaa. Ei ainakaan toistaiseksi. Tukea. Nyt vittu sinne eteenpäin. Hoopetta. Onko sulla hoopetta? Onko sulla? Istaisikö B-käpiin? Joo. G-piste. Ei me kereet. Ei kereet. En mä tiedä. No me joutuu ottaa se takaisin. Joo, niin näköi. Et sä Ponsille mitään mieltä. Niitä smokeja saaten. Niitä vois olla kyllä ihan hyvä. Eikö tuossa joku vihu? Eikö se Se on minä, älä vittua mut tänne kohta. Vittu. Jaa, skipa ampu. Mäkin melkein kuo. Katoilla ois nipui. Missä? No, katoilla yleensä. Mä ajattelin joku tietty katto nyt nää ees. Nyt jumalauta, saatana. Aale melkein vois käy. Siis mä vittu kuolin. Siis tää on nyt jo kyllä aina bullshit. 5/5. HP:tä saatana. Ja lapi vittu aal. Oi vittu. Heti kun spawnaa. Fuck sakes. Niistä tää menis, meniskö B? Ihan tää riitä. Ootteko te vihaasin? No Jankko, mä tuun sun perään. Joku on puulla viillä, mut vaan seinällä. Voi vittu. Kun tämä on kyllä hirveetä. Älä respawnaa mua tähän, voi vittu. Junees, lähdetään hyökkään, mulla on smokit siinä. No heitäs, savut niin mennä. Oot. Nyt! Juokse! Piste meil! Silmät aukes vihuun. Vielä yksi moke tähän meidän päälle. Mitä vittu rekooni ampu savulle? Miten se näki? Mä otan sit ylös, koitan vaihtaa paikkaa. Tää saat vielä pisteet. Ja arvostaa, kyllä. Ui saatana se. Ankka, hyppä. Ää lähti jo sieltä. Saatana. Vittu, heittäkää helaa. Tää saa. Snipaat ampuu. Sun takaan. Joo. Ankka mä herään tosta. En antanut täysiä. Ei sä et noussut En mä ylös. saanut sitä, koita osua uudestaan. Se joskus Mä pysyy. herätin ton toisen. Kiitos. Snipaa ampuu, fuck. Älkää näyttäkö päätä. Joo, naatti. Juokse. Vittu, mä otan sitä HP:tä. Sisältä vaan. Rekooni. Laiva. Eikö sä nähnyt sitä? Miten se... Mistä se oikein tuli? Oh, nice. Heitä helaa. No nice. Tässä on. Miks vittu mä menin vetteen? Mitä vittua? Vittuuta tulee snipuusta koko ajan jotain. Lähdetäänkö aal? Joo, vaikka jos nyt päästä sinne eteenkin. Mulla ei kyllä liikaa panoksia, käyvässä sitä peli loppuu ihan kohta. Sulla keppää se. Heitä vielä. Täällä on lavi. Lisää.
ollut asti homman. Just. Se on kiva Savossa. Ei välttämättä kannata spawnata. Joo. Poliisi. Huhhuh. Aika vähällä loppupeleissä se levisi tosta mapista. Ihan mukiin menevä peli. Kattokaa meikän piste. Viimeksi vittu kusi niin kunnolla. On mulla 7 KK. Oi, patlepäkkiä pukkaa, patlepäkkiä pukkaa. Niinkö mä vois saada niinkö yhden medalin pelissä, kun mä ei anna enempää piste. Yes. Sonssit vei aika hyvin. Kyllähän se on sit aina niin. Noin paska peliä tuli yli 100 tonnia, eiks? Se on käppiin tää lippu joo.